lähdet viidentenä, et ei ne tästä nyt lähdetä mitään. Mikä ikäinen se on? Mikä ikäinen se on? Ei ihan vauva. Jumbo. No, vedät aina hypyn jälkeen enää ylös sen. Esteet on niin pieniä, ettei se siitä kärsi yhtään. Mieluummin selässä kuin tuo maneesin pohjalla. Nimenomaan. Otat se pohjatutkimus jollekin muulle. Joo. Se on mukavampi tulla pädiltä vaikka kuin tolta. Ei sä tiedä. Ponjat tulee niin matalalla. Ei aina. Sitten on nyt korkeammat ilmalennot, kun tänne ottaa tuonne. Se on Vikin uusi sotaratsu.